Tervehdys ystävät! Metrokappelilla seuraavan 4 viikon aikana sukelletaan jälleen syvälle Jumalan sanaan. Tämänkertainen Raamattu-sarja meillä käsittelee pikkuprofeettoja, pienten profeettojen suuri sanoma. Näitä pieniä profeettoja siellä Vanhan testamentin lopulla, niitähän on yhteensä 12 ja meillä on vain nyt 4 tällä kertaa käsittelyssä. Tarkoitus on sitten, että ensi kesänä otetaan seuraavat 4 ja sitten vuoden päästä syksyllä samoihin aikoihin loput 4. Vaikka puhutaan pienistä profetoista, niin heidän sanomansa on silti todella suuri. Mutta pieni katsaus siihen, ketä nämä pienet profeetat oikein oli ja mihinkä aikaan he sitten tulivat. Ja itse asiassa nämä pienet profeetat, ne on siellä Vanhan testamentin lopussa, niin se oli yksi kirjakäärö, mihin ne kaikki mahtui 12 kirjaa. Jos verrataan vaikka, niin itse asiassa pelkästään, kun puhutaan näistä suurista profetoista, joita meillä on siis Jesaja, Jeremia, Hesekiel, sitten Daniel, niin pelkästään Jesaja on paksumpi kuin nämä 12 pikkuprofettaa, samoin Jeremia ja Hesekiel. Elikkä aika paksu kirja, itse asiassa 12 myös sitten yhteensä on, vaikka esimerkiksi Obadian kirja on vain 1 luku. Mutta tämä kartta oikeastaan kertoo sen ajan, jossa ollaan, ja se on tosi tärkeä koko ajan, kun me tulkitaan Raamattua, ja myös näitä pikkuprofeettoja, että mihin aikaan ne profetoi. Ja täällä keskellä oikeastaan on tämmöinen hyvin olennainen punainen ympyrä, joka kertoo siitä Israelin 70 vuotta kestäneestä pakkosiirtolaisuudesta. Nyt nämä 4, mitä me käsitellään, on Joel, Hosea ja Miika, ja sitten Malakia. Ja nyt kun puhutaan näistä profetioista, niin voidaan nähdä se vaikka sellaisena, kun heitetään kivi tyyneen järveen, siitä tulee tämmöisiä ympyröitä. Yleensä kaikissa näissäkin, niin se ensimmäinen ympyrä, se Jumalan viesti, on siihen ihan lähitilanteeseen. Siellä, missä nämä ihmiset eli, jotka ekan kerran sen viestin kuuli, Jumala muistutti heitä siitä liitosta, jonka hän on tehnyt heidän kanssaan, muistutti niistä lupauksista, ja usein muistutti, että hei, homma ei ole mennyt ihan putkeen, että näissä asioissa teidän tulisi tehdä parannus. Eli suurin osa näissä kaikissa, mitä nytkin käsitellään, se viesti on ihan siihen lähihistoriaan. No sitten se vähän ulompi rengas. Se sitten yltää vähän kauemmas siitä ihan sen hetkisestä tilanteesta. Ja varsinkin nämä Joel, Hosea ja Miika, niin niillä on tietty viesti sitten tästä pakkosiirtolaisuudesta, joka oli mahdollisesti tulossa. Täällä ylhäällä on muuten Assyria, Babylon ja Persia. Nämä on niitä hallitsijoita, jonka vallan alla sitten Jumalan omaisuuskansa silloin eli. Ja sen takia usein nämä nimet esiintyy näissä profetioissa, koska usein viitataan niihin. Semmoinen ihan taustatieto siitä. No sitten taas Malakia tietysti. Katsotaan jo taaksepäin, ollaan pakkosiirtolaisista tultu, kotiin on palattu ja temppeli uudelleen rakennettu. Ja sitten ollaankin jo ihan toisenlaisessa maisemassa. No sitten siitä vielä ulompi rengas on vähän jo haastavampi sitten, koska sitten puhutaan niistä profetioista, jotka menee kauemmas. Ja joku on laskenut, että siellä on ehkä vain 1-2% sitten profetioista, jotka yltää sitten sinne Kristukseen, siihen Messiaan tulemiseen. Ja sitten ihan muutama profetia, joka menee sille 4. kehälle, eli sitten ihan sinne lopun aikoihin, jota mekin katsotaan nyt tulevaisuudesta. Eli kun me käsitellään näitä profetioita, me käsitellään hyvin pitkälle sitä, minkälainen se maailma oli heidän aikanaan heidän siinä lähitulevaisuudessaan. Ja ennen kaikkea me katsotaan sitä, miten Jumala kommunikoi oman kansansa kanssa. Tulkaa mukaan, tästä tulee hurjan mielenkiintoinen yhteinen matka. Moi!